Perusensiaputaidot on hyvä hallita retkellä. Tällä videolla käymme läpi 3 tärkeää ensiaputaitoa ja välinettä. 3 K:n hoito-ohje. Koho. Kohota raaja turvotuksen ja sisäisen verenvuodon estämiseksi. Kompressio ja kylmä. Jos käytettävissä on kylmäpussi, jäätä tai lunta, paina sillä kipeää kohtaa turvotuksen vähentämiseksi. Sido nivelen ympärille tukeva joustoside. Kylmähoito saa kestää kerrallaan noin puoli tuntia ja ensimmäisen vuorokauden aikana se uusitaan noin tunnin välein. Se on kyllä tosi tukeva. Kiitos. Kui sie silleen? No olkapäähän sattuu. Pystytkö nostaa sitä kättä? Nivelen sijoiltaan meidän oireet. Nivelessä tuntuu voimakasta kipua. Nivelen ympäristö turpoaa. Raajaa ei voi käyttää normaalisti. Vaurioitunut nivel voi olla virheasennossa. Näin sidot kolmioliinan. Miltä tuntuu? Kyllä se siinä pysyy. Mitä sä teet? Hyvä, mä laitan sen painesiteen. Painesiteen sitominen. Anna autettavan olla makuulla ja pidä raaja koholla. Jatka vuotokohdan painamista. Aseta haavalle suojaside ja jatka painamista siteen päältä. Aseta suojasiteen päälle painoksi 1 tai 2 siderullaa, jotka on taitettu tukevasti siten, että ne toimivat painona. Paino saa olla joustoa ja verta imevä. Kiinnitä suojaside ja paino painesiteeksi sitomalla ne tukevasti joustositeellä, huivilla tai kolmioliinalla. Paineside ei saa kiristää. Ai. Onko hyvän tuntunen? Ensiapupakkaus sisältää sidetarvikeyksikön, johon kuuluu suojaside, joustoside ja kolmioliina. Lisäksi ensiapupakkauksesta löytyy haavapakkaus. Ensiapulaukussa on myös ensiside, elvytyssuoja, suojapeite ja kylmäpussi. Älä jää ongelmasi kanssa yksin. Soita 112.